Tätä taustalla näkyvää komeaa Kärkistensalmen siltaa pitkin me päästään Mauri Pekkarisen kakkosasunnolle tuonne Jyväskylän Korpilahden Oittilaan. Tänään me mennään katsomaan, että onko Maurilla kala onnea. Sieltä löytyy. Tällä lähtee pojat isot. Tällä lähtee pienet. Täällä mennään. Pohjoinen Keski-Suomi pääsi EU:n parhaimman aluetuen piiriin. Valitettavasti se sitten on niin kuin näissä myöhemmissä EU-ratkaisuissa tämä vahvin mahdollinen asema menetetty. Ja nyt Kataisen hallitus hoiti niin, että ne eivät ole edes eurooppalaista tukialuetta, joka on naurettava asia suoraan sanottuna. Ihan naurettava asia, että pohjoisen Keski-Suomen heikommat kunnat eivät ole yritystukien piirissä lainkaan. Ne ovat Lontoon ja Pariisin kanssa samassa tukialueessa. Kun olen heittänyt verkkoni niin kuin äänestäjien veteen, niin aina on tullut 7200 tai 12500 ääntä. Mutta täällä kalassa näköjään ensimmäisenkään kalan saaminen, tämä kalastaminen ei oikein onnistu. Kun olen lasten kanssa käynyt täällä lastenlasten kanssa, niin joka kerta on saatu jotain. Se on siinä. Tästä alkoi Maurin kalansaalis. Millainen henkinen ilmapiiri Suomessa vallitsee vuonna 2016? Mä näen, että siinä näkyy kyllä jonkun verran toisaalta semmoinen niin kuin terve itsetunto, mikä on seurasta siitä, että niin kuin viimeisen 30 vuoden aikaan niin meillä on ollut melkoinen kansallinen menestys sekä taloudellisesti että yhteiskunnallisesti laajempi ottaen. Se on se positiivinen puoli, mutta toisaalta sieltä sitten pilkistää tällainen trauma tai tämmöinen vähän niin kuin uupuminen, joka on seurasta siitä, että tässä on nyt aika monta vuotta sitten niin kuin oltu tämmöisestä näivettymiskierteestä. Aineellinen näivettymiskierre jonkun verran heijastuu myöskin tämmöiseen kansakunnan henkiseen tilaan ja niin poispäin. Teidät valittiin ensimmäisen kerran eduskuntaan vuonna 1979 ja sen jälkeen siellä on istuttu. Miten suomalaisen politiikan tekemisen tapa on muuttunut tänä aikana? No, tietysti ne sisällölliset asiat ovat vaikuttaneet myöskin siihen tekotapaan. Ja sisällöllisistä asioista tietysti tärkein on se, että Suomi on liittynyt Euroopan unionin jäseneksi. Suomi on kansainvälistynyt. Ja meikäläiseen lainsäädäntöön myöskin sitten tulee säädöstöön muutoinkin ne totuudet, mitkä ovat sitten laajaa maailman totuutta. Ennen kaikkea EU-asioita. Se on niin kuin suuri muutos. Toinen on tietysti se, että niin kuin politiikan framille panoon ja esittämistapaan ja esiintymiseen, joilla politiikat niin kuin toimivat ja kertovat, mitä haluavat, mitä aikovat ja kertovat siitä, mitä ovat tehneet, niin siihen kaikkein niin median muutos ja uudet välineet. Ei, nyt jo taas. Se oli niin iso kala, ja tästä sen näitte. Se oli kiinni, mutta se, kun mä vedin, niin se katkesi. Mun mielestä tästä voidaan helposti laskea niin kuin 40 senttiä pitkä kala. Se on siinä, pojat. Ei, mulla on varakoukkua nyt. Joo. Voidaan sanoa, että Pekkarinen 48 minuutissa ylsi 30 senttiä ihan.